Hei, olen Violetta Pakonska, 18-vuotias. Olen opiskellut asiakasohjausta ja kohtaamista. Tein työharjoittelun kehitysvammaisten kanssa, kuten autismikirjon henkilöiden parissa. Nyt opiskelen lähihoitajaksi. Aiemmin opiskelin sosiaali- ja terveysalan sanoja ja materiaalia puoli vuotta ulkomaalainen ryhmässä Tavastiassa. Muutin Suomeen vuonna 2022. Aloitin suomen kielen opiskelut Valmo-luokassa peruskoulussa ja sen jälkeen kävin suomen kielen kurssiin vuoden ajan. Harrastan piirtämistä, kävelemistä, musiikia kuunteleminen ja kirjojen lukemista. Tykkään työskennellä ihmisten kanssa ja auttaa heitä. Se on tärkeää ensihoidossa, koska joka päivä kohtaa erilaisia ihmisiä ja tilanteita. Olen ahkera, rauhallinen ja vastuullinen. Haluan oppia uutta ja kehittyä. Osaan toimia painin alla ja pysyä rauhallisena vaikeassa tilanteissa. Pidän tiimistyötä, koska siinä voit jakaa vastuuta ja tukea toisiaan. Osaan myös työskennellä itsenäisesti ja tehdä nopeita päätöksiä, jos tilanne vaatii. Minulla ei ole vielä työkokemusta. Haluan opiskella perustason ensihoitajaksi, koska haluan auttaa ihmisiä ja tehdä tärkeää työtä. Ensihoidossa saa tehdä nopeita päätöksiä, jotka vaikuttavat suoraan ihmisten hyvinvointiin. Ja olen aina ollut kiinnostunut lääketieteessä ja ensiavusta. Minun kannattaa valita koulutuksen, koska olen motivoitunut, ahkera ja valmis oppimaan. Pystyn toimimaan paineen alla, mikä on tärkeää ensihoidossa. Haluan kehittyä ja oppia, jotta voin tarjota parasta hoitaa potilaille. Koska opiskelen vieraalla kielillä, joskus tarvitsen lisätukea, mutta olen valmis tekemään ylimääräistä työtä oppimisen eteen. Minulle sopii käytännön harjoittelu, visuaaliset materiaalit ja muistipannojen tekeminen. Ryhmäopiskelu auttaa ymmärtämään asioita paremmin. Käytän myös oppimistekniikoita, kuten mielikarttoja ja flashcardeja. Perustason ensihoitajaksi voi työskennellä ambulanssissa, sairaalassa, terveyskeskusta tai kotihoidossa. Halusin työskennellä ambulanssissa, koska pidän vaihtelista tilanteista ja haluan auttaa ihmisiä hätätilanteissa. Haluan oppia toimimaan nopeasti ja tehokkaasti erilaisissa ympäristöissä.